Morjesta. Tässä on Tuomas viettämässä kaunista keväistä päivää pääsiäisenä. Olin tässä metsässä ja nyt katsokaa mitä on alkanut nousta. Vuohen putki, jotka on aivan uskomattoman herkullisia juustalleja tuoreena ja pikkusina. Ne voi ehkä joskus sekoittaa karhunputkeen, mutta karhunputkessa on enemmän lehdyköitä. Mutta kannattaa aina tarkistaa, jos uutena lähtee kerää. Nää sopii aivan törkeä hyvin salaattiin tälleen nuorena. Ja vanhempana näitä voisit näitä kannattaa keittää hetki aikaa. Tästä saa ihan törkeä hyvää ruokaa. Just tässä alkukevään vaiheella, kun näitä alkaa nousta. Toki kannattaa pitää mielessä, että mistä näitä lähtee keräämään. Että kannattaa olla jonkin verran etäisyyttä erilaisista valtateista. Ihan vaan varmistaakseni, että nämä on puhtaita. Tai tämmönen lehto, missä mä ite oon. Näitä kasvaa täällä aika paljon. Mutta tässä sitten vaan keräilemään.